What's up, y'all? Tony Touch right here representing TVVZ, TV5, TV5. You know what it is. Peace and love. Always New York City to Finland. I love it. Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan tämän vuoden ehdottomasti kuumimpia bileitä. Jees meininki, että ihan kiva on täällä ollut. Kyseessä on siis Be Live, joka on kiertänyt muun muassa New Yorkissa, Moskovassa ja nyt se on vihdoinkin saapunut tänne Helsinkiin. Illan artisteja on muun muassa Beats and Stylsin pojat, sen lisäksi uusi kuuma lupaus Norlan sekä vielä Tony Touch suoraan USAsta. Teidän tunnetaan todella energisenä yhteen, te olette tehneet todella pitkään erittäin energistä ja menevää musiikkia. Meillä on tosi kova bändi, meillä on nyt tää oli tämän vuoden vikakeikka, meillä on 70 vetoa takana tältä vuodelta, viime vuonna sama meininki. Ollaan saatu tosi timanttinen hyvä energia oman bändin kanssa, niin on ollut tosi kivaa. Te olette päässeet sitten keikkaille aika ahkerasti. Missä kaikkialla te olette oikein käynyt? No nyt ollaan, tänä vuonna me ollaan aika paljon oltu Suomea, sitten Puolaa, Ranskaa, Venäjää, Saksaa, Italiaa, tota meininkiä. Siellä on toiminut tosi hyvin tää meidän musiikki. Nyt uusin levydiili tehtiin just Kiinaa! Sinne odotellaan keikkoja, se voi olla aika hauskaa. Joo, se on niinku tosi kova juttu, että olit soloartisti. Sen takia sun pitää rakentaa ja teki hän kaikki. Kirjoittaa musaa ja tehdä musiikkituottaja. Ja mun reggaeton musiikki, se on urbaani latino musiikki, että pikkuhiljaa suomalainen tukkaavat ja jakavat, tukkaavat ja rakastavat tanssivat reggaetoni. Suomessa se on monta tanssikoulujärjestelmää. Ja myös meillä on meidän Club Sauna Caliente, se on tosi iso tapahtuma. Ja siellä se näkyy, sä voi mennä ja tanssiva niin paljon reggaeton musiikista. But you know what? I will be going to Milano tomorrow, back to New York on Monday, back to Germany the following weekend, and then I hope to come back to Finland 2009.